Moikka kaikille, se olisi Tuli, Prinsessa MSP täällä taas. Ja nyt kuvataan taas teema-arvosteluvideo. Ja aloitetaan animaatioista. Mä en muista, mitä me yleensä ollaan menty, mutta nyt aloitetaan animaatioista. Okei. Okay. Creepy deepy nukke. My wishes, minun toiveeni. Miksi mä toivoisin lentäviä kaloja päivän varjon alle MSP? Miksi? Sitten ollaan vähän marionettina. Tehdään ylidramaattista. Jaha, kävellään vähän. Luppa vaan, niin miksei se voi pysähtyä? Joo, tääkin on vähän creepy deepy. En tiedä miksi se on creepy deepy, mutta silleen kolmiva. Tavarat. Toi nukke. Joo. Ja. Lentävät kolot. Miksi MSP? Miksi teette lentävistä koloista tavalla? Onks tää muut vanhoja? On. Lentävät kolot. Sitten mennään vaatteisiin. Mä oon näitä vähän katsellut, koska nämä vaatteet on sellaisia, mitä mä niinku rakastan henkilökohtaisesti. Tää on aivan ihana. Rakastan tätä. Mä tarvitsen tän. Tää on vielä ihanempi. Tää on ihanin. Mä voisin ostaa tän koko teeman. Ihana olet sinäkin. Tää on jotain niin kaunista. Tos mä tykkään myös. Tää on ihanaa! Ihanaa. En tiedä, itkeäkö ilosta vai nauraa. Tai jotain liian kaunista. Okei, ryhmätchat käy kuumana. Voisin tehdä ryhmätchatista jonkun videon. Joskus meillä on sellainen tubettajien ryhmä, jossa on Duskoa, Rahmaa ja Pinkkistä. Ja Sami. Ihanaa. Mä innostun tästä teemasta niinku ihan kaikesta. Koska tää on rakkaus. No, tää on kamala. Täytyy kai sen suloita. Noi viesti tuolla. Please. Mikä se jo loppu? Vai 5 sivua? MSP, miksi? Vain 5 sivua tätä ihanaa teemaa. Siis kerrankin kun MSP tekee hyvän teeman, hirveetä kiusimista.
Mä lopetan tämän videon nyt. Hei hei.